No niin, hyvää iltapäivää jälleen kerran kaikille. Welcome till tähän info. Welcome alla somme. Tervetuloa tähän kaupunginjohtajan infoon. Tänään puhutaan koronavirustilanteesta, pääsääntöisesti oikeastaan siitä nyt tänään eri näkökulmista. Ja tänään on tämä alueellinen koronaryhmä kokoontunut niin kuin joka tiistai-aamu ja todenneet, että edelleenkin ollaan siis tässä kiihtymistilanteessa ja on tehnyt suosituksen, että pidättäydyttäisiin yli 20 hengen sisätiloissa järjestettävistä yksityistilaisuuksista. Palataan siihen hetken päästä vähän paremmin. Oma olosta, lentokentästä ja sitten kootusti Turun kaupungin omasta koronatilanteesta ja ohjeistuksista. Ja chatissa voit jälleen kerran kommentoida tai kysyä normaaliin tapaan. Ja tosiaan, jos olet median edustaja, niin laita sinne oma nimi ja edustamasi media. Ja Facebookissa voi myös sitten kommentoida. Eli tästä Turun tilanteesta tällä hetkellä. Eli edelleenkin ollaan tässä kiihtymisvaiheessa Turussa. Turussa on viikon aikana todettu lähes 40 uutta koronavirustartuntaa. Ja tästä viikon takaisesta, eli viime viikon keskiviikosta alkaen nousua on siis yhteensä tuo melkein 90 tartuntaa. Edelleenkin näitä tartuntoja todetaan eniten nuorilla aikuisilla ja tartunnan lähteet ovat suurimmalta osin jäljitettävissä, eli tilanne on sinällänsä vielä hyvin hallinnassa. Vähän tarkemmin tästä tämän päivän suosituksesta. Kun on siis todettu, että näitä tartuntoja tulee nyt selvästikin omasta perhepiiristä, mikä on luontevaa, mutta myös sitten tällaisista sisätiloista, joissa on järjestetty yksityistilaisuuksia. Ja niissä on varmasti vaikeampi silloin pitää sitten näitä turvallisuusohjeistuksia samalla tavoin kuin järjestetyissä yleisötilaisuuksissa, niin nyt suositellaan, että yli 20 henkilön suuruisia yksityistilaisuuksia sisätiloissa ei tulisi järjestää. Varsinainen suositus alkaa ensi viikolla, mutta sitä olisi syytä noudattaa heti. Tämä ei koske muita tilaisuuksia kuin tällaisia yksityistilaisuuksia, eli harrastustoimintoja tai yleisötilaisuuksia tämä suositus. Niissä on järjestäjä ja järjestöt sitten aina miettineet ne turvallisuusohjeistukset jo kuntoon, ja kun niitä noudatetaan, niin näitä voidaan sitten normaalisti nyt sitten jatkaa. Eli niissä kuitenkin pitää aina muistaa edelleenkin nämä turvavälit ja hyvä käsihygienia, yskimishygienia, tarvittaessa sitten maskien käyttö. Eli kun ollaan meidän kaupunginkin vaikka asiakaspalvelupisteissä tai teatterissa, konserteissa, liikuntapaikoilla, ne on turvallisia, kunhan siellä noudatetaan näitä turvallisuusohjeistuksia. Me toimimme ja muistutamme ja ohjeistamme toki näissä tilanteissa ja tilaisuuksissa turvallisuusohjeiden mukaisesti, mutta se tietenkin edellyttää jokaiselta, joka osallistuu tällaisiin tilaisuuksiin, myös omalta osaltaan niiden turvallisuusohjeistusten huomioimista ja maskin käyttöä sitten myös, jos mennään teatteriin, konsertteihin. Viime viikolla kerrottiin, että me ollaan saatu tämä omaolo.fi, sähköinen ajavaraus käyttöön, ja siellä on myöskin tämä robotiikka etenemässä, ja nyt se määrä aikoja, joka sinne alustavasti saatiin tuolta sairaanhoitopiiriltä, niin on ollut tuo 300, ja ne menee tosi nopeasti, ja se on ollut helppokäyttöinen ja sen takia sitten myöskin hyvin suosittu, niin tätä määrää nyt kasvatetaan sitten lähiviikkoina ja saadaan varmaan ihan pian valmiiksi myös tämä tekstiviestirobotti, joka sitten heti viestittää negatiivisista tuloksista. Positiivisista tuloksista aina sitten ollaan yhteydessä erikseen. Tästä toivottavasti pääsemme pian kertomaan, että tämä on valmis, mutta ihan vielä se ei ole. Kun ne ajanvaraukset sitten sieltä omaolon kautta onnistuu jo tähän tiettyyn määrän aikoja. Lentokentältä todellakin nämä Skopjen lennot käynnistyivät yli kuukauden tauon jälkeen, kun viime perjantaina tuli lento taas Turkuun. Ja
Ja täällä sitten meillä oli tämä meidän vastaanotto henkilöstö siellä sitten paikalla tekemässä tätä terveysneuvontaa ja toisaalta sitten myöskin ohjaamassa heitä testauksiin. Ja melkein kaikki testattiin sitten tuosta 49 matkustajasta 43 testattiin. Testatuista todettiin 7 tartuntaa, eli edelleenkin todella suuri prosentti niistä matkustajista. Kaikki matkustajat ohjeistettiin omaehtoiseen karanteeniin. Pohjois-Makedonia kuuluu tähän punaiseen luokkaan liikennevalomalleissa ja niin kuin itse asiassa hyvin moni maa tällä hetkellä. Mutta näin me ollaan toimittu ja tulemme toimimaan nyt myös perjantaina, kun seuraava lento Skopjesta sitten saapuu. Pohjois-Makedonian koronatilannehan on ollut hyvinkin vaikea ja kaiken kaikkiaan niin riski siellä on suuri ja sen takia pyritään nyt sitten toimimaan tällä samalla viranomaisyhteistyöllä, kun olemme toimineet aikaisemminkin ja se on osoittautunut jälleen kerran hyväksi. Sitten näistä Turun tartunnoista nyt tämä viikkokoonti. Meillä on ollut kaupungin yksiköissä nyt joitakin tartuntoja. Tuolla Jyrkkälä-Pansion kotihoidon alueella on todettu työntekijällä koronavirustartunta syyskuun lopussa. Hän on ohjeistusten mukaisesti suojautunut eikä ole altistanut sitten asiakkaita. 6 työntekijää on kuitenkin altistunut ja heidät on määrätty karanteeniin. Syvälahden koulussa on todettu 1 henkilöllä tartunta ja altistuneisiin on oltu yhteydessä. Lisäksi meidän kaupungin tartuntatautien valvonta antaa sitten nämä karanteeniohjeistukset puhelimitse vielä erikseen. Kouluissa noudatetaan tehostettuja hygieniakäytäntöjä tämän tilanteen takia muutenkin. Kaupungin sairaalan eräällä osastolla on todettu yhteensä 4 tartuntaa. Sekä henkilökunnan että potilailla on näitä tartuntoja ollut ja siellä altistuneet on kartoitettu, asetettu karanteeniin ja tällä hetkellä meillä on yhteensä 19 tämän osaston työntekijää karanteenissa. Työntekijät ovat olleet ohjeistusten mukaisesti suojautuneina ja sillä tavoin on pystytty vähentämään sitten näitä riskejä. Tällä osastolla on toistaiseksi voimassa vierailukielto eikä sinne oteta uusia potilaita. Päiväkoti Miska talon kannatusyhdistyksen talossa, päiväkotitalossa tai päiväkodissa on todettu koronavirustartunta ja siellä koko henkilökunta ja lapset ovat tällä hetkellä karanteenissa. Kaikkiin huoltajiin ja henkilökunnan jäseniin on oltu yhteydessä ja heitä on ohjeistettu tästä valvonnasta karanteenin osalta. Nämä oli tässä kootusti nyt nämä tartunnat ja miten niihin on reagoitu. Nyt sitten vielä käydään läpi näitä vierailu- ja ennen kaikkea näitä maskien käyttöohjeita. Eli vierailu tällä hetkellä tuolla vanhusten asumispalveluiden yksiköissä ja kaupungin sairaalan osastoilla, niin sinne voi tulla ainoastaan terveenä. Mitään hengitystä ja infektio-oireita ei saisi olla. Huomatkaa myös ne vähän epätyypillisemmät vatsa- tai muut oireet, jotka saattavat liittyä tähän koronaan. Vierailusta pitää sopia etukäteen, joko siellä asumispalveluyksikössä tai sairaalan aulahenkilön tai osaston henkilökunnan kanssa ja sitten vaan hyvin rajoitettu määrä vierailijaita, maksimissaan 3 vierailijaa kerrallaan. Sairaalassa, ollaan sitten kaupungin sairaalassa tai Kaskenlinnan sairaalassa, niin vierailijoiden tulee käyttää aina maskia sairaalan sisätiloissa koko käynnin ajan. Täällä potilaat kuuluu lähes poikkeuksetta riskiryhmiin ja sen takia tällaisia
vierailuja pitäisi harkita ja todellakin muistaa sitten se, että suojaudutaan näillä suojaimilla. Me emme jaa omaisille suunnenä suojaimia, mutta jos on vääränlainen tai ei ole riittävästi suojautunut, niin sitten on mahdollista saada käyttöönsä, jollei pysty sitä käymään itse hakemassa jostain muualta. Mutta muistetaan, että nämä ovat todellakin riskiryhmässä olevia potilaita näissä yksiköissä. Jos vierailuja tehdään näihin, niin suojaudutaan, suojataan siinä nimenomaan näitä riskiryhmään kuuluvia ihmisiä. Asumispalveluissa vierailut on sallittuja, mutta edelleenkin suojautumisesta tulee huolehtia. Näissä yksiköissä hoitaja saattaa asukkaan tapaamiseen ja tapaamisesta pois ja ohjeistaa sitten siinä samassa yhteydessä, miten käytetään käsidesiä ja huolehditaan, että se suojan tämä kasvomaski tai sitten tällainen visiiri on käytettävissä ja käytetään koko sen vierailun ajan. Jälleen kerran pyritään suojaamaan näitä riskiryhmässä olevia ihmisiä. Ollaan kaikki vastuullisia. Päiväkoteihin liittyen, kun tuodaan tai haetaan lapsia, siellä useasti ne eteistilat ovat ahtaita eikä välttämättä pystytä pitämään turvavälejä, jos on samaan aikaan paljon hakijoita, niin suosittelemme, että niissä tilanteissa vanhemmat myöskin huolehtisivat ja huomioisivat sen, että käytetään maskia näissä nouto- ja hakutilanteissa. Näitä vähävaraisten maksuttomia maskeja jaetaan tuolla meidän monitorissa myöskin nyt sitten tästä tiistaista alkaen sekä Skanssissa. Skanssissa monitorin aukioloaikojen mukaan, mutta mä nyt olen siinä käsityksessä, että näitä jaetaan myös keskustan monitorissa, mutta tuota nyt tämä mun täytyy ihan varmistaa. Tässä puhutaan kyllä nimenomaan Skanssin monitorista. Tarkistetaan tämä vielä. Mutta ainakin Skanssin monitorissa kello 12 alkaen. Ehkä tähän, kun päästään tuonne kysymysosastoon, niin Saara pystyy vahvistamaan vielä, miten tässä on. Ja näitä jaetaan tarvitseville 2 kappaletta. Eli meillä on myöskin sitten tämä muistutus viestintäkampanja, että muistathan käyttää maskia. Ja tosiaan se maski ei ole ainoastaan kysymys itsensä suojaamisesta. Itseähän suojaa ainoastaan kunnollisella nenäsuojuksella, joka on kirurginen suunnenäisuojus, mutta näillä perusmaskeilla niin ennen kaikkea huolehditaan siitä, että muiden turvallisuudesta me huolehdimme myöskin. Se on mitä suurimmassa väärin välittämistä tästä yhteisöstä, jossa me kaikki asumme ja elämme, että huolehditaan kaikki yhdessä siitä turvallisuudesta. Muistetaan, että turvallisuusohjeistukset ovat laajoja, pelkästään maski ei auta, vaan pidetään turvavälit, käytetään maskia, muistetaan pestä käsiä tai desinfioida niitä tarvittaessa, yskitään sitten puhtaaseen nenäliinaan, aivastetaan puhtaaseen nenäliinaan tai hihaan ja kipeänä ei lähdetä mihinkään. Jos sitten saat oireita ja hakeudut testiin, niin otat yhteyttä terveydenhuoltoon ja saat tämän testausajan, jossa sitten testissä käymällä selviää, että onko sinulla akuutti infektio juuri silloin. Jos testi on positiivinen, niin sinun ollaan aina yhteydessä ja saat ohjeistuksia, joten jolla et sitten tartuta tautia eteenpäin. Jos se on negatiivinen, niin juuri sillä hetkellä sinulla ei ole koronavirustartuntaa. Me kerrotaan viikoittain näistä tästä koko tilanteesta, meidän ohjeistuksista, näistä maakunnallisista tai kaupunkikohtaisista suosituksista. Me pyritään keräämään ne viikoittain aina tähän yhteen infotilaisuuteen ja sen yhteydessä lähtevään tiedotteeseen. Tarvittaessa toki sitten, jos tulee tilanne, jossa on syytä tiedottaa nopeammin, niin sitten tiedotamme myös niin, mutta lähtökohtaisesti näin viikon välein. Kaikki ajantasainen tieto löytyy tuolta kaupungin nettisivuilta suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi, turku.fi/korona, ja sieltä löytyy myös sitten tällä Googlen kääntäjäpalvelun avulla mahdollisuus kääntää muille kielille, ja siellä kaupungin nettisivuilla on tämä
botti, chatbotti, O-bot nimeltään, joka sitten vastaa koronaan liittyviin kysymyksiin kaikilla Turussa puhutuilla kielillä. Sitten olisi aika kysymyksille tai Saara, jos niitä sitten on, niin... Joo, kiitos. Kysymyksiä ei ole, mutta maskeista tarkennuksena, että maskien jako on alkanut tänään tosiaan Skanssin monitorissa ja Kauppatorin monitorissa maskien jako alkaa myöhemmin lokakuussa. No niin, eli Skanssin monitorissa nimenomaan tästä päivästä alkaen. Pahoittelen tätä sekannusta siinä yhteydessä. Mutta kysymyksiä ei siis ole täällä chatissa. Kiitos. Ja seuraava infotilaisuus on ensi viikon keskiviikkona aamulla. Ja nämä on avoimia kaikille, nämä tilaisuudet. Ja seurata joko suorana tai sitten tallenteiden kautta tuot meidän nettisivuilta. Kiitos kaikille. Takalla som var med. Trevlig fortsättning till veckan. Hyvää viikon jatkoa. Pysytään terveinä. Ta hand om dig själv och dina nära.